Hei kaikille sinne kotisohville. Tervetuloa mukaan tähän avoimesti ohjelmaamme. Minun nimeni on Raija Macklin ja meillä on täällä vieraana tänään Anneli Savolainen. Hei Anneli ja tervetuloa ohjelmaan. Hei vaan ja kiitos kutsusta. Mukava kun pääsit tulemaan ja aina me näissä avoimesti ohjelman haastatteluissa ollaan aloitettu sieltä elämän tarinasta kyselemään ja vähän, että kerrotte, mitä siellä on ollut, niin aloitetaan ihan sieltä syntymästä saakka. Sitä syntymää sinä et muista, mutta paikan tiedät ja lapsuudesta ja perheestä ja kodista. Kerrotko? Joo, olen syntynyt Loimaalla ja minä olen ainoa lapsi perheessä. Mulla olisi ollut iso sisko, mutta hän oli menehtynyt aika pian syntymänsä jälkeen. Joo. Ja äitini oli liikenainen ja isäni oli muurari. Ja koulun kävin Loimaalla, ensin kansakoulu ja sitten ylioppilaaksi pääsin Loimaan lukiosta. Joo. Harrastin paljon liikuntaa. Mä olin naisvoimistelijoissa ihan satujumppa-ikäisestä lähtien. Mun serkkuni talutti mut sinne ensimmäisen kerran ja vei joka kerta, kun hän kävi sitten vähän vanhempien tyttöjen jumpassa. No niin. Ja sitten kun mä olin semmoinen, olisinko mä ollut 12-vuotias, niin mut kaapattiin pesäpallokentälle. Kun pesäpallo on tämmöinen Loimaan ykköslaji, niin ehdinkö mä siinä pari vuotta olla treeneissä mukana, niin sitten mut vedettiin jo ykkösjoukkueeseen. Ja silloin Loimaan palloilijoiden naisjoukkue pelasi mestaruussarjassa. Nämä kaksi kertaa viikossa vähintään oli ne pesisarjoitukset ja sitten otteluthan oli eri puolilla Suomea, että välillä kotiottelut ja välillä mentiin eri puolille. Ja sitten naisvoimistelijoissa taas oli sitten se, että heillä oli aina juhla, jota varten harjoiteltiin esitysohjelmia. Ja sitten kun olin varmaan 13-vuotias, niin Turusta tuli Loimaalle pitämään liikuntakoulua, jota me sanottiin palettikouluksi, niin oli Lahja Salviander, erittäin tunnettu suomalainen liikuntapedagogi. Hänellä oli Turussa oma Salvianderin liikuntakoulu. Okay. Mm. Ja se oli semmoista hyvin tanssillista liikuntaa ja voisi sanoa hauskasti, että meni kuin häkä päähän, mutta myös lihaksia ja elimiä. Kyllä ne näytökset oli huikeita, kun ne oli jopa kuvaelmiä. Mä muistan, mä olin kerran Punahilkka-näytelmässä, niin mä olin metsästäjä. Ja kaikki esitettiin tanssien. Aivan. Niin, ja kesäillavalssissa oli ihanat. Lahja Salviander toi meille puvut. Puvut, joo. Niin meillä oli ihanat, että me oltiin niinku ihan röyhelöhelmat tällainen. Niin sehän oli maalaisille tytölle, niin tosi hienoa. Oli kai. Ja kehitti liikuntaa, taitoja, joita sitten myöhemmin kyllä tarvii. Kyllä, joo. Että tämmöinen, että sitten, koska mä olin ainoa lapsi, niin tietysti mä toivoin kovin, että olisi kiva, kun mulla olisi siskoja ja veljiä. Niin. Mut kun ei, niin ei. Mutta mulla oli serkkuja kolme, eli äidin sisaren lapset. Ja vielä kun mä menin ekan luokalle kouluun ja opettaja kysyi, että kenellä on siskoja tai veljiä. Ja kaikki viittasi ja minä myös. Jaha. Ja jokainen sai sanoa, niin mä sanoin kirkkaan silmin, mulla on kaksi siskoa ja yksi veli. Opettaja tiesi ja sanoi, että he on varmaan sulle hyvin läheisiä. Kyllä he on varmaan serkkuja, mutta kyllä ne on yhtä hyviä kuin siskot ja veljet. Joo. Et niin todella he oli läheisiä. Aivan. Niin. Ja paljon vietin aikaa tämän heidän kanssaan, koska meidän perheestä aina oli aikuiset pois.
Ja koulun jälkeenkin vielä, niin mä kävin heillä aina iltapäivät, koska serkkujen isä oli invaliidi ja työkyvytön, niin sitten mä olin hänen kanssaan. Aivan. Ja heidän yhteydessään oli sellainen ulkorakennus, jossa oli hellahuone, jossa asui meidän yhteinen isoisä. No niin. Joka oli sitten taas meille todella ihana, että meillä oli paikka, mihin mennä isoisän tykö. Pappalle aina mentiin. No pappan niin. Tykö. Joo. Niin. Ja sitten Riku, joka oli nuorin serkuista. Hän oli mua, 7 vai 5 vuotta vanhempi. No, ehkä 7 saattoi olla. Niin hän on syntynyt sokeana. Mutta me oltiin sitten aina yhdessä pappan puolelle. Odotettiin, että pappa tulee töistä ja keittää kahvit. Just. Niin. Mutta tämä oli semmoinen tärkeä paikka, tämä heidän koti ja tämä pappan kamari. Justi, niin. Kyllä. Että tämmöisiä muistoja tulee heti mieleen. Joo, ihania muistoja sieltä lapsuudesta. Niin, ja kun hän oli ainoa iso vanhempi, jonka mä oon nähnyt. Aivan. Että isän vanhemmat oli jo kuollut aikaa ennen minun aikaani. Joo, kyllä. Se, että sulla oli tuo urheilu ja tuo liikunta silloin lapsena jo hyvin, hyvin paljon sun elämässä, mutta sitten oli semmoinen kuin Närjän pappa. Kerropa hänestä. Närjän pappa oli inkeriläinen, joka silloin sodan jaloista sieltä Inkerinmaalta oli vaimonsa kanssa. Hän oli iäkäs ja me sanottiin häntä Närjän pappaksi. Joo. Niin vaimonsa kanssa oli sitten pakolaisena tullut Suomeen ja Loimaalle. Ja hän piti Loimaan kirkon sivusalissa pyhäkoulua lapsille sunnuntai-iltapäivisin. Ja hän oli tosi tärkeä ja naapurin tyttö, joka on mua sitten taas 5 vuotta vanhempi, Paula. Niin Paula tuli kerran mun luokse ja kysyi, että tuleeko hän mun kanssa pyhäkouluun? Mä sanoin, että juu, tuu mä kysyn äidiltä luvaa. Ja sitten me mentiin. Ja meillä oli niin hienoa, niin kuin loimalaiset sanoi. Niin. Hienoa, meillä oli ihanaa. Ja mä ihmettelin, että mitä täällä, että on aivan jana. Niin. Sitten taas Paula tuli hakemaan mua, tuukse ja tänäänkin pyhäkouluun. Mä sanoin, kyllä varmaan, mä sanoin äitille. Ja sitten me taas mentiin, mutta ei ollutkaan Närjän pappaa. Oli joku semmoinen. Mä sanon nyt ihan näin, että tavallinen kirkon ihminen. Niin. No ei se ollut sama kuin Närjän pappa. Me oltiin niin pettyneitä. Ja sitten meni pitkä aika ja ei Paulakaan hakenut mua. Mä olin aika nuori silloin. Mä olin joku ehkä 6-vuotias. Joo. Niin Paulakaan ei puhunutkaan pyhäkoulusta, mutta sitten meni aikaa, niin hän sanoi kerran mulle, että kuule, ei Närjän pappa ja mamma asukaan enää tuossa Martta Aaltosen yläkerrassa. Mä sanoin, kui? No ne on muuttanut pois, mutta ei me tiedetty miksi. Inkeriläisiä silloin vainottiin ja kytättiin Suomessa ja pakotettiin lähteä. Niin pappa ja mamma oli lähtenyt pois ja siihen loppui pyhä koulunkäynti. Aivan. Mutta mä tiedän, että mä oon silloin tullut uskoon. Joo. Sen tähden se oli ihan kuin semmoinen taivas, että semmoinen valtava rakkaus ja lämpö, mikä hänestä heijastui lapsiin. Joo. Niin mä jälkeen vasta ymmärtänyt. Aivan. Joo. Ja se on kuitenkin merkinnyt sun elämässä. Niin. Se asia, vaikka niin kuin ajatellaan, että onko lapsi ymmärtänyt, mutta kyllä. Ihan selkeästi, koska mähän vuosia mä ihmettelin, että miten ihmeessä mulla on näin valtava Jumalan varjelus mun elämässä. Juurikin. Niin, mä ihmettelin ja enhän mä sitä ymmärtänyt ennen kuin aikain takaa, niin sit mä ymmärsin, että
tässä se selitys on, että mä olin Jeesuksen oma jo. Aivan. Niin, ja hän pitää omistaa huolen. Kyllä, niin. Kyllä. Joo. No, sä olit, kävit niitä kouluja siellä Loimaalla. Joo. Ja tuota, yksi koulu oli sitten rippikoulukin, ja sieltä mä muistan, kun sä kerroit semmosesta lakupötkyn lisäksi sai jonkun muistolause. Joo. Joo, kun me käytiin, oppikoululaiset kävi päivärippikoulua loma-aikana kesäkuun alussa. Joo. Ja meidän, silloin oli nuorisopastorina Loimaalla, niin pastori Pentti Lempiäinen, josta tuli professori myöhemmin. Joo. Mutta niin Pentti sitten pisti välitunnilla aina välillä ja sitten pelattiin lentopalloa. Joo. Ja sitten jossain välissä niin hän oli varannut lakupötköjä ja sitten hän palkitsi meidät, että kun niin hyvin meni. Ja, sitten kun hän antoi mulle sen lakupötkön, niin hän sanoi, säilytä sydämesi puhtaana, sillä sieltä elämä lähtee. Mm. Hän oli tajunnut, että mä uskon. Mm. Kun mä hermostuin siihen pelaamiseen niin. Keskellä, niin esimerkiksi illalla, kun oli nuorten sitten toi, mitä ne on, kerho tai semmoinen kuin seurakunta pitää. Niin, joo. Niin ja aina menimme sinne. Ja sitten pelataan vaan jotain koronaa ja jotain, ja eikö ole mitään hengellistä, vaikka mä sitä niin kuin tajunnut. Niin. Mutta hän oli joskus ainakin kerran näyttänyt kuvia Israelista, kertonut sitä hengellistä siitä. Just, mm? Joo. Niin mä kerran hermostuin ja mä sanoin, että lopetetaan nyt jo tämä pelaaminen ja näytä niitä kuvia. Niin. Joo. Hän tajusi varmaan silloin, että et sulla oli niin, jotakin ja jostain taipaa. Muustakin. Että. Mm. Niin, aivan. Joo. Kyllä. Niin, niin se lause on ollut aika tärkeä sydämessä. Säilytä sydämesi puhtaan, sillä sieltä elämä lähtee. Kyllä. Sitten sä puhuit myöskin jostain nuorten illasta. Sielläkin tapahtui jotain. Niin, se oli tämä. Niin, se oli tämä just tämä. Tapahtui. Ja sen jälkeen, kun mä kävelin kotiin, mä muistan, kun Loimaalla mä menin ratakatua pitkin aina, kun sitten olisi ollut Turun tie, mutta tämä oli niin kuin nopeammin, johti sinne Suopellolle, missä me asuttiin oma kotialueella. Joo. Ja mä kävelin siinä, niin mä muistan hyvin, kun mä katsoin taivaalle ja oli paljon tähtiä ja mä rukoilin. Ja mä sanoin Jeesukselle, että voi Jeesus, kun mäkin tahtoisin olla uskos. Aivan, eli niin. Se oli se, juuri se. Niin, eikä mä osannut mitään tehdä se hyväksi, enkä pyytää mitään Jumalalta, että sammulle. Niin. Niin. Joo. Koska ei, rippikoulussa ei johdatettu uskoon ketään. Mm. Niin. Kyllä. Joo, semmoista. No, sitten koitti ne opiskeluajat. Sinun ura... Joo, se olikin tuota... Oli, sinnehän oli tosi vaikea päästä Helsingin yliopistoon sinne voimistelulaitokselle opiskelemaan. Joo. Ja tota, siinä oli 3 päivän testit, kaikkia liikuntamuotoja ja ne pisteytettiin. Ja... Joo. Mutta siinäkin oli siunaus, mä pääsin ensimmäisellä kerralla sisään. Et mun kurssilla oli sit semmosia varsin monta opiskelijaa, kun 60 otettiin, 30 naisia, 30 miesopiskelijaa. Niin tota, oliko pääsi vasta toisella kertaa. Aina. Ja sitten oli muutama, jotka vasta 3. kertaa pääsi, mutta jotka oli halunnut kerta kaikkiaan. Joo. Niin. Kyllä. Että tämä ja tota, ja mä olen jälkeen ihmetellyt, että joskus, että miten mä olisin lainka selvinnyt, jos en mä olisi päässyt ekaa kerralla sisään. Mm. Mä olin kyllä niin töperö, että en mä olisi kyllä hoksannut yhtään, mitä mun tarvitsisi tehdä. Niin. Niin, olisiko musta tullut Centralin Santra vakituisesti, kun mä olin valtion keskuksessa kesätöissä silloin lukion jälkeen kesällä. Joo. Puhelinvälittäjänä, niin mä ajattelin, että olisiko musta sinne tullut vakituinen. No, mutta sä pääsit kuitenkin sinne. Joo, opiskelemaan kyllä. Sitten haluamaasi alaa. Ja, todella. Ja tuota, tuossa sä jo aikaisemmin sanoit, että Jumalan varjelus on ollut sun, sun elämässä sillä lailla mukana. Joo. Myöskin siellä Helsingissä sattui jotakin, jossa oli todella Jumalan varjelus.
vaikutus. Ja suuri, joo. Se oli viimeinen opiskeluvuosi, eli kolmas vuosi, marraskuun 17. päivä. Me olimme olleet Otaniemen urheiluhallissa. Meillä oli silloin opettaja, tämä lehtori Helka Ristolainen, joka on Suomen naisten valmentajana ollut hiihdossakin. Joo. Niin, hän oli meillä urheiluopettaja. Ja oltiin siellä sitten, mitä oli ollut ohjelmassa. Ja sitten meillä oli pesäpalloheitto. Ja Helka sanoi, että jaha, heittäkääs täältä siitä hallin päästä, heitettiin ja sitten tietysti mitattiin. Ja hän sanoi, että hän piffaa siitä pullakaffeet niille, jotka heittää tuonne peräseinään saakka. Joo. No meitä oli kolme. Ja Helkahan piffas. Ja me oltiin kahvilla ja sillä aikaa se linja-auto, joka meidät kuljetti, niin lähti ja vei kaikki muut, mutta ei muut tytötkään huomannut, että sieltä puuttuu Priitta ja mami ja minä. Joo. Niin. No Helka lähti meitä tuomaan neliovisella taunuksellaan ja kun me ajetaan sitten sieltä ja tullaan Yrjönkatua ylös sinne kohti jumppaa, niin tullaan risteykseen just ja ratikka tulee vastaan, nelosen ratikka ja ohittaa meidät. Me ollaan risteyksessä, niin sivulta tulee kaksi autoa. Se, joka oli alarinteen puolella, se näki, että tulee porukkaa, niin se ei sännännyt mihinkään. Mutta se, joka oli toinen, kun toinen vähän, tämä alapuolinen, niin vähän liikahti, niin hänkin lähti oikein vauhdilla. Ja tuli suoraan neliovisen taunuksen sen takaoveen. Ja mä istuin just siinä. Joo. Ja meidän auto lennähti tietysti takapäivä sinne Yrjönkadun toiseen reunaan. Siinä oli jonoparkki, jonoautoja. Päin sitä jonoa, sen jälkeen tänne. Ja kun ovi aukesi, niin Priitta lensi ensi ulos. Ja sitten kun se vemppasi toisen kerran tonne ja taas tänne, sitten lensin mä selkä edellä ulos. Ei turvavöitä, ei mitään remmiä, ei mitään mistä olisi ottanut kiinni. Ja mä pyöreällä selle tietysti liikuntaihmisenä mä kerin, niin mun selkäranka edellä menin kivikatuun. Ja ei ne silloin kirurgisessa sairaalassa sitten kun vietiin niin, ja kuvattiin, niin nähnyt vielä. Mutta myöhemmin on todettu, että siellä on ollut murtuma mun selässä ja yksi välilevy upposi mahan sisälle. Joo. Ja eihän sitä sieltä muuten kaiva kuin leikkauksella. Mm. No mulla on kaksi kertaa tarjottu selkäleikkausta työterveyslääkärin puolesta, mutta mä sanoin, että ei niin kauan kuin mä kävelen. Aivan. Mm. Joo. Mutta siinäkin oli tosiaan valtava varjelus. Sitten kun ruvettiin niskaa kuvaamaan ja selkää ja varsinkin niska, niin silloin asianomainen henkilö Porissa, kun mä menin hoitoon, niin hän kun näki kuvan, niin hän sanoi, että tässä on ollut hengenmeno lähellä. Täällä on ylin niskanikama kiertynyt voimakkaasti ja siellä on ydinjatkos puristuksessa. Siellähän on meidän hengityskeskus. Sanoi, että siinä on ollut hengenmeno lähellä. Siinä oli Jumalan sormi, varjeleva sormi. Kyllä. Mm. Eli jokainen, joka vähänkään tietää ja ymmärtää näistä asioista, niin ymmärtää kyllä. Joo, sen, kyllä. Että se oli Jumala ihan on pitänyt huolet. Joo, se on valtava armo häneltä, että kyllä huolehtii. Mm. Joo. Sitten semmoinen yksi mielenkiintoinen asia kans sieltä meidän aikaisemmasta keskustelusta. Mm. Sä sanoit hyppytornissa uskoon. Joo. Niin, kun en mä tiennyt, että mä oon uskossa. Ja sitten kun me oli jo perhe, oli muuttanut meidän omaan taloon asumaan ja siinä asui uskova pariskunta vieressä. Ja se rouva tarjosi sitten sananlehden tilauksia, hän otti vastaan. Ja no, mä olin tietysti heti valmis, että mä haluankin tilata. Ja sitten kun mä sitä luin, niin siellä sanalehden takasivulla oli joka kerta joku henkilö todisti uskoon tulosta näin. Ja kerran sitten, mä muistan hyvin, kun mä olin meidän takkahuoneessa ja se oli niin kuin muuten tyhjä, mutta meillä oli tehty valtavasti telmimispatjoja. Että lapset sai telmiä ja möyhiä, kun talo on muutenkin iso, niin oli mahdollista semmoinen. No,
Ja mä muistan, kun mä niitä pinosin kerran ja mä sanoin Herralle, miksi et sä sit Jeesus tuu mun sydämeen, vaikka mä pyydän. Niin. Niin. No, sitten oli tapa, että mä nukutin joka flikan vuorotellen illalla, että nuorimmasta alkaen. Ja mä olin viimeisen vieressä ja mä luin sitä sanalehden takasivua. Joo. Ja mä ajattelin, että jos mä nyt ihan samalla lailla teen, kun tämä nainen on tehnyt, niin enköhän mäkin sitten tulisi uskoon. Sitten mä sanoin Jeesukselle, että anna mun nyt sitten jollain tavalla tuntee se, että jos mä nyt tuun uskoon. Niin. Niin. Ja mä tunnustin syntini, että mä olen syntinen. Anna anteeksi mun synnit. Ja mä menin järjestään niin kuin se ihminen oli tehnyt. Joo. Ja sitten hänkin oli muuten kokenut jotain. Niin. Mutta en mä muista enää mitä se oli. Mutta siinä vaiheessa sitten mä sanoin Jeesukselle, no niin Jeesus, mä tulen nyt sitten. Ja se, mun mielikuvassa se oli semmoinen hetki, että mä olin kiivennyt uimahyppytornin 10 metrin tasanteelle. Joo. Ja silloin mä sanoin, Jeesus, mä tulen nyt sitten ja silloin mä hyppäsin. Joo. Niin. Mä niin kuin jätin kaikki Herralle. Aivan. Sytty valot. Valtava ilo. Juu. Juu, se oli ihan uskomaton tunne. Kun tuli varmuus ja tieto, enkä mä ollut sitä tajunnut ennen. Mm. Niin, mutta kiitos Jumalalle. Mm. Hän ymmärsi lastaan. Kyllä. Mm. Mm. Eli se oli se Pyhän Hengen antama varmuus. Aamen. Kun ihminen syntyy uudesti, pyytää niin. Synnit anteeksi. Joo. Aamen. Haluaa ottaa Jeesuksen vastaan ja kaiken jättää Jumalan käsi. Niin. Ja se on juuri se, katosko kympistä astut ulos. Niin se on aika huima pudotus. Niin, se on täys luottamus siihen, että mä selviän tästä. Kyllä. Et Herran avulla. Kyllä. Joo. Me loikattiin tuossa vähän niin kuin pitemmälle, joo. Kun tultiin tähän sun uskoon tuloon, niin sä kerroit lapsistakin jo, että sä nukutit lapsia. Joo. Mutta mitä siinä tapahtukaan ennen sitä, kun sä tulit kiukaisiin, kun olit valmistunut? Aivan, joo. Kun mä olin valmistunut, niin mä tulin. Kas kun mun isä oli kuollut sinä kesänä, kun mä menin viimeiselle vuodelle, apivuodelle kouluun. Joo. Ja sitten äitini sairasti tämmöistä parantumatonta sairautta. Joo. Että hän joutui työn lopettamaan. Ja sitten sen takia, kun hän oli niin huonokuntoinen. Niin mähän olin Helsingistä käsin jo, niin käynyt joka viikonloppu Loimaalla, vaikka oli 6-päiväinen viikko koulussa opiskella, niin sen takia, että mun täytyi lämmittää sauna ja viedä äiti pesulle, koska meillä oli vanha oma kotitalo, jossa ei ollut mitään mukavuuksia. Kaivo pihalla, ulko huussi. Ja sitten puilla lämpiävä kiuas saunassa. Niin aina lämmitin saunan ja vein äidin saunaan, koska kun hänellä oli MS-tauti, niin se häviää jalat alta. Kyllä. Niin siitä hän oli ihan veltto, että piti odottaa sit pesunkin jälkeen, että vähän palautuu. Ja sitten talutin hänet sisälle. Mutta sen lisäksi niin mä kannoin valtavan määrän puita sisälle, että hän sai viikon aikana lämmittää. Saaviin vettä, juomavettä omasta kaivosta, että hän selviää taas sitten ilman apua. Ja se oli aika hurjaa aikaa, että mulla ei ollut kyllä opiskelua ja rientoja, niin kuin joillakin voi olla. Että se oli aina se huolehtiminen äidistä. Joo. Ja se loppui vasta sillä, että mä menin jo 3. vuotta opiskelemaan, niin just näistä mun serkuista tämä vanhin, niin hän ja hänen miehensä tajusi, että mä olen liian kovilla. Joo. Että se on liian rankkaa, niin kun, että ei ole yhtään niin kun semmoista hengähdystaukoa. Aivan. Ja niin sitten määrätyillä järjestelyillä, niin kun talo myytiin ja sitten muuta, niin sitten äidille ja mulle ostettiin 2 keskeltä kaupunkia kerrostalosta.
Joo. Niin silloin siinähän selvisi paremmin sitten yksin niin kuin sen aikaa, kun mä olin pois. Aivan. Joo, että sitten kun täytyy huomata, että kesällä mulla oli aina 3 viikon pakollinen kesäkurssi, jolloin oltiin Vierumäellä, että siinä ei tultu edes viikonloppuna, että Niinpä. Siinä oli sitten, että mä sain kyllä siinä sitten jotain muuta sukulaisapua. Mutta että tämmöisiä vastuita oli sitten opiskelun lisäksi. Aivan. No kun mä sitten valmistuin, niin mä kun hain paikkaa, että missä on vapaita liikunnanopettajan paikkoja, niin mun piti katsoa, että se on semmoinen paikka, että mulla on lyhyt matka kotiin Loimaalle hoitamaan äitiä. Joo. Mm. Ja lähin oli Kiukainen. Just. Niin. Vaikka se bussi, niin se kaikki maitolaiturit kiersi aina. Mm. Joo. Mutta tällä. Kuitenkin. Mm. Joo. No sieltä löytyi sitten se wow. Elämän rakkaus. Kyllä. Siellä hän mua odotti 7 vuotta, niin kuin Jumala mua huomautti silloin, kun tämä rakas puolisoni kuoli. Ja mä Jumalalle huokasin, että oi Herra, kuinka näin pitikin mennä? Ja hän sanoi, että kaikella on määräaikansa. Mä muistin heti, että joo, se on saarnaajan kirjassa. Mutta mä olin Jumala edessä vieläkin kysymysmerkki. Mitä hän tarkoitti sillä? Mm. Sitten hän sanoi, katso, oiva odotti sinua 7 vuotta. Hän odotti uskovaa vaimoa siellä Kiukaisissa, aivan, että löytyisi. Niin. Ja sitten 7 vuotta te saitte olla yhtä aikaa eläkkeellä. Vau! Wow! Kiitos Jumalalle! Jumalan tämä valtava luku 7, joka on täyttymyksen ja pelastuksen luku ja kaikkeen, niin voi kiitos Herralle. Voi vaan aavistaa jokainen, kuinka paljon se lohdutti mua. Totta. Niin, joo, että se on, kyllä. Ja sitten sen ihanan miehen kanssa saitte lapset, jotka ovat joo, aikuisia kyllä, ja omassa elämässään nyt. Ja niin. Kuka missäkin ja huolehtivat omista perheistään, mutta sun elämässä on ollut sitten vielä yksi suuri rakkaus. Kyllä. Sydämen työ. Joo, rakkaus Israel. Juutalaisiin. Juutalaisiin ja Israel työ. Ja sekin alkoi, siis koska mä oon pystymettästä tullut uskoon, niin kuin saa sanoa, että mä en tiennyt hengellisistä asioista mitään. Mm. Esimerkiksi kun Herra täytti mut kotona sängyssä yölläni pyhällä hengellä, Jeesus seisoi jalkopäässä ja mä olin ihan valtavissa kuumissa viroissa, mä en tiennyt mitä tää on. Mm. Ja mua ihan pelotti ja mä sanoin, rakas Jeesus, anna anteeksi, kun mä pelkään, mutta puhuu mulle ja mä otin, mulla oli silloin vielä vihkiraamattu, vaan mä otin vihkiraamattu ja se lensi auki, psalmi 103. Kiitä Herraa minun sieluni ja kaikki, mitä minussa on, hänen pyhän nimeänsä. Aamen. Aamen. Joo, että kyllä siitä seurasi se, että kun se naapurirouva oli ja uskosi ja hän aina kutsui, että luetaanko raamattua. Ja sitten me iltamyöhällä luettiin raamattua, sit kun lapset jo mä sain nukkumaan. He oli iäkkäämpiä hiukan, niin sitten mä kerran rupesin Ailalta kyseleen, että kun mä kuulen niin kauheasti ruvennut rakastaa noita juutalaisia, eikä mä niistä mitään tiedä. Niin. Että tää on ihan kummallista. Mut kuin tää on mahdollista, niin hän selitti. No katsos, kun Jeesus oli juutalainen ja juutalainen kansa on Jumalan pelastussuunnitelman se ydin, että Jumala on rakentanut koko meidän kaikki maailmankaikkeuden ihmisten pelastuksen suunnitelman tai juutalaisen kansan varaan. Aivan. Ihan sieltä vanhasta testamentista voimme jo aloittaa ja lukea läpi, niin punaisena lankana kulkee Jumalan todistus Messiaasta, joka on juutalainen Jeesus. Siihen kun hän tuli ja uhrasi itsensä meidän kaikkien syntien tähden Golgatan ristillä, juutalainen. Juutalaiset ei naulannut häntä ristille, huusivat ristille, mutta pakana roomalaiset naulasi.
Eli molemmat oli osallisia, Kyllä. juutalaiset sekä pakanat. Mut saamme olla kiitollisia. Se on Kyllä. ollut valtavaa tämä. Herra, vähitellen ensi alkuun se oli sellaista, että mä, aina kun mä sain tietää, että jossain päin on messiaaninen juutalainen puhumassa täällä Etelä-Suomessa, niin, tai oli joku Israel-tilaisuus, niin mä heti sinne ajoin sitä Aivan. kuulemaan ja tein muistiinpanoja. Se oli niin valtava asia. Ja kerran mä olin sitten, Pertti Puustelli oli silloin Exodus-työn niin kuin puheenjohtaja, järjesti tilaisuuden Kokemäen helluntai-seurakunnassa. Ja se oli ihan alkua, kun mä kiersin näissä. Ja siellä laulettiin tätä öljypuut ja punervoivat ja lauletaan Jerusalem, Jerusalem. Joo. Ja, mä itkin niin kauan. Yhtään käsittänyt, kuin tää tämmöstä. Se oli niin siunaavaa. Aivan. Joo. Ja sä ootkin ollut sitten itse monta vuotta Exodus-ryhmän puheenjohtajana. 10 vuotta. Tosi paljon. Joo. Tosi paljon Exodus-ryhmässä vetänyt Joo. monta matkaa Israelia. No 30 suurin piirtein. No niin, minullakin oli onni olla niin, yhdellä ihan. Matkalla mukana. Joo, ja se olikin matka, josta mä ajattelin, että mä olin luullut jo, että mä teen yhtään matkaa. Mutta sit mun sydämelle ilmi selvästi Herra halusi laittaa, sellainen matka, johon erityisesti mun tulee kutsua oman seurakunnan väkeä. Aivan. Niin, Joo. olihan meitä 12 oli. Sit omaa. Joo. Joo. Kiitos ja, Jumalalle. Ja on ollut tosi ihana, kun sä oot perehtynyt asioihin ja pitänyt myöskin seurakunnassa ihan tämmöisiä raamattutunteja, niin on ollut tosi ihana niitä seurata joo. Ja olla mukana siellä niin. saamassa lisää tietoa. On se ilon Kyllä. asia. Kiittää Jumalaa hänen suunnitelmasta. Se on ihan käsittämätön, mutta vain Jumala voi tehdä niin viisaan ja täydellisen pelastussuunnitelman aikojen alussa yhdessä jo Jeesuamasian kanssa sopien ja Pyhän Hengen kanssa. Miten tämä pelastus sitten tapahtuu? Juuri näin. Niin. Kyllä. Kiitos Herralle. Mutta tähän loppuun mä Anneli kiitän sua todella paljon. Tämä on ollut tosi ihana ja. Hetki sun kanssa. Kiitän myöskin katsojia. Ja vielä tähän loppuun. Sä saat Anneli toivoa laulun ja kerro myöskin, miksi se laulu. Joo, mä haluaisin kuulla tämän laulun Kaarisilta. Aale Tynnin runoon tehty laulu. Ja miksi tämä on mulle niin tärkeä? Siksi, että muistatte varmaan, ainakin sä muistat, pikkutyttönä oli niitä muistivihkoja, johon kerättiin kavereilta aina ja sit myöskin vanhemmilta. Mun isä kirjoitti mun muistivihkoon ihan tätä Kaarisiltaa mukaillen muistovärssyn. Niin. Ja se miksi, tämä on nyt vähän tietysti hassu sanoa tässä lopussa, mutta mä oon ollut siis isän tyttö. Isä on ollut se, joka rakasti mua todella, piti mua sylissä ja yhdessä isän kanssa mä sain tehdä kaikkea. Hän opetti mun hakkaamaan klapeja, istutettiin perunoita ja nostettiin niitä ja otettiin omenipuista ja poimittiin marjoja, eli tämmöistä puutarhassa Joo. ja tämmöistä saunan lämmitystä ja muuta. Äiti omien sydänhaavojensa takia torjui minut. Et mä olin hänelle ei-toivottu lapsi. Hän työnsi minut pois. Toisin sanoen, mä en koskaan istunut äitini sylissä, vaikka mä olisin halunnut. Joo. Sitten mä kerron kyllä yhden tärkeän asian, niin se värssy tulee nyt tästä isävärssystä tietysti. Joo. Mutta sen, että ymmärrätte, että kun mä koko aika koin äidin taholta torjuntaa ja hylkäämistä, niin minkä katkeruuden se synnytti sydämeen ja semmoisen vihan. Ja kun hän oli niin sairas,
Niin Jumala kuitenkin pani mulle sen valtavan velvollisuuden tunnon, että mä huolehdin häntä kaikki ne vuodet. Joo. Plus silloin, kun me perheenä asuttiin Kiukaisissa, niin mä kävin eri kokoonpanoissa, hyvin usein myös yksin Loimaalla. Että mä menin sinne sitten työpäivän jälkeen perjantaina ja olin pitkän lauantaipäivän, tulin myöhään illalla kotiin. Joo. Niin. Ja äitihän ei ollut uskossa, mutta Herra antoi mun joskus 70-luvulla mulle unen. Ja kun mä sitten kyselin Herralta, että mitä tämä tarkoittaa, niin semmoinen kauhea pommi, jolla murskataan kaikkia kiviseiniä ja kaikkea. Se oli semmoinen heiluri, joka aina tiiliseinään iskeytyi. Ja se niin kuin meni murskaksi. Ja sitten mä kysyin Herralta, että mikä tämä oli, niin Jeesus sanoi, että se on äidin sydän. Mutta minä murran sen ja hän tulee Jeesuksen omaksi. Ja niin hän tuli. Että hän oli uskossa silloin kuollessaan ja oli monta viimeistä vuotta. Mutta silloin, kun mä jouduin aina sinne Loimaalle lähteä, kerran tuli semmoinen ajankohta, että mä olin täysin jumis. Mä sanoin Jeesukselle, mä en pysty menemään. Joo. Ja mun on pakko soittaa äidille ja mä sanoin, että kuule, sopiiko tämä, että mä oon aika väsynyt, mä ajan vasta aamulla. Juu, sopii, ei täällä mikään hätä ole. Joo. Ja kun mä menin nukkumaan, niin mun piti tehdä parannus siitä, että mä olin katkera. Mä ihan koin semmoista kiukkua, että tämmöistä, että tämmöinen on, niin kuin mulla tämmöinen side ja kahle ja tämmöinen velvollisuus. Ja miksi mä sitä sanon? Niin mä tein ihan vilpittömästi Jumala edessä parannusta. Mä sanoin, että Herra, anna anteeksi, Herra. Mä en tätä syntiä halua kantaa sydämelläni. Ja sitä on vaikea kuvailla, kun Pyhä Henki tuli ja puhalsi sen tuskan pois. Ja se meni ihan niin kuin piuu ja tuli täysvapaus. Ja oli kevyet askeleet aamulla lähteä. Kiitos, taivaan. Kiitos Jumalalle. Näin Herra hoitaa. Ja senpä vuoksi voi ymmärtää hyvin, että Kaarisilta on se laulu, jonka se laulu. Haluat kuulla. Kyllä. Siunausta teille kaikille ja palataan seuraavissa jaksoissa. Hei hei! Hei vaan! Ja Jumala sanoi, toisille annan toiset askareet, vaan sinulta lapseni tahdon, että Kaarisillan teet. Sillä kaikilla ihmisillä on ikävä päällä maan, ja Kaarisillalle tulevat he ahdistuksissaan. Ja Kaarisillalle tulevat he ahdistuksessaan. Tee silta ylitse syvyyden, tee Kaarisilta tee, joka kunniaani loistaa ja valoa sä teille, joka kunniaani loistaa ja valoa sä teille. Sanoin, he tulevat raskain saappain, multa anturoin. Miten sillan kyllin kantavaan ja kirkkaan tehdä vain? Sitä ettei tahra eikä särje jalat kulkijain. Sitä ettei tahra eikä särje jalat kulkijain. Jumala sanoi,
pane kappale silta arkuun, niin saa sillan kantamaan. Pane kappale niiden sydämistä, joita rakastat. He antavat kyllä sen anteeksi, jos sillan rakennat. He antavat kyllä sen anteeksi, jos sillan rakennat. Tee silta ylitse syvyyden, tee kaari silta tee, joka kunniaani loistaa ja valoa sä teille. Joka kunniaani loistaa ja valoa sä teille. Tee silta Jumalan kunniaksi, kaari silta tee, joka syvyyden ylitse loistaa.